kyllä mitään valittamista. Sitten pannaan videoinnit päälle. Siinä onkin oikein rotuporoja. Onko? Siinä on valkkoporoja. Noita sieltä uskalla teurastaa, kun ne on niin hienon näköiset. Tuokinhan olisi ollut tuo fasaanin teurastus, mutta oli noin komean värinen, niin sitä Ei. antaa painaa. On koko muuten valkkoporoja paljon. No, mitä? No, montako prosenttia koko? 50. Onko niinkin paljon? Se on vähän semmonen, ei ole välttämättä aina niin hyvä se valkkoporo, kun se on Ai lihako? Eikö niinku polonäkö? Onko se vähän niinku ylpeä? Niin, tai sitten se on yleensä kaikki. Ja tämmöiset kurmit ja kaikki, kun ne kesällä näkee sen valakon, niin nehän... Ai niin, ne Sehän on se kurmu näille poroille. Ai niin, se on vähän niinku helpompi saalis tuolla luona. Mutta tämä valakko on hyvä. Tunsit siellä sen Eedis-Autton? Joo. Se on minun äidin veli. Joo. Eedis. Sehän oli poroisäntä. Joo. No niin, eiköhän tuo